sitä tuli siivottua sitten ja tossa kipasin suihkusakin ihan just hetki sitten. Jodi. Hyvin saatiin noita siivattua. Oho, mun on vähän hiukset vähän aika pikkusen märät vielä, laitoin tota hoitoainetta hiuksiin. Niin. Onneksi mun on tota noi paperit tossa, kun tossa oli toi oli tossa parvekkailla, se oli vähän märkä toi. Mä pistin vähän paperia siihen, niin voi tiputella sit, jos hiuksista tippuu, niin saa tohon, ettei mene matolle. Ja tän näköisen täällä nyt on sitten. Tuli siivottua hyvin. Tohon mä otin tommosen punaisen verhon. Tohon noin ja... Ja näitä yritettiin näitä reunoja silittää, mutta nämä on tehty tähän verhoon semmoiseksi, että nämä reunat on mutkalla tässä. Nääkin ihan aaltoilee mutkalla tässä. Vaikka nämä silitettiin, kuinka hyvin nämä on silitettykin, niin ei ne ei vaan pysy, ne ei pysy. Ne on tehty toi verhomalli semmoiseksi. Vaikka kuinka silittää, niin ei mene kunnolliseksi. Joo, ja taas tämä matto, mikä mulla oli viime vuonnakin, otin taas sen ja... Katoppas, tähän on joulukuusi, tuli tähän näin. Tähän tuli joulukuusi ja tähän tuli tällainen uusi verho, että niin tässä pidätte ihan. Semmonen ja sitten keittiössä on tämmönen verho uutuutena joulusta meininkiä. Joo, ja sitten tässä on nyt tää uusi kahvinkeitin. Maksoi vain 20. Kahvinkeitin, kun ei oo viittinyt, kun ei oo varaa nyt kalliimpaa, niin odotetaan halvin, mikä löytyy. Mulla on aikaisemminkin ollut tämmönen, mutta siitä aikaisemmasta meni toi pannu paskaks. Nyt saadaan raikat kahvit, siitä tulee nytten ja... Tossa meillä olisi testissä nyt tällaisia safkaa, mitä maistetaan tässä. Ja... Siinä olisi meillä vähän valkosipulipatonkia. Mutta tässä meillä olisi nyt testissä sitten tällaisia nuketteja. Ottakaa nyt hetki siinä, mä avaan ton paketin. Noin. Taas tuohon lautaselle. Testissä tällaisia. Pistetään mikroon hetkiseksi. Noin. Eli testissä olisi sitten kohta tällaisia. Chicken nacks. Chicken nacksit. Eli chili nacksit. Jotain tällaisia. Hyvää myös kylmänäkin. Löytyisi kylmänäkin tällaisia chili-näksi. Jotain nukettipaloja, pieniä tällaisia nukettijuttuja. Tulisi. En ole aikaisemmin tällaista huomannut. Joku Korpellan tuote tää on, mutta en ole aikaisemmin huomannut tuotetta. Ja nyt tänään huomasi, oli pakko ottaa paketti. Joo, eli ja valkosipulipatongille pitää antaa 5/5. Se on kyllä erittäin hyvää. On. Maku on kohdallaan. Niin ja tästä sitten me tehtiin tällaista riisipata ruokaakin tehtiin tänään. Mun saatiin siivattua. Hyvin ne kahvit siinä tulee ja tästä se lähtee perjantai-ilta ihan mukavissa tunnelmissa täällä mennään ja nyt on onneksi siivottu sitten täällä nyt taas kuukauteen. Siivoita kattoo sitten ensi vuoden puolella sitten kun siivoilee taas muuten, että nyt on joulusiivot tehty alta pois, niin ei tarvi niitäkään taas touhuilla tässä, että saa rauhoittua ja tämmöstä. Joo, kyllä ne nuketit varmaan on sieltä tullut, noniin. Höyryää. Noniin, nyt testissä on nuketit.
Paistetaan yksi tämmönen nuketti, mitäs maistuu nuket. Ei oikein tulisuus tuu. Ei näissä oikein ole sitä potkua hirveesti. Joo, ei näissä niinku... Näissä ei sitä potkua paljon oo, että... Joo, ei. Mitä mä nyt... Sanoisin näistä, että... Ihan pieni semmonen tulisuus on, mutta... Ei kun tuu hirveä, ei tuu semmoista oikein kunnon tulisuutta, että... Kyllä mä sanon... Just annan 3/5. Joo, just annetaan se 3/5 näille tuotteille, että ihan ei oikein, kyllä perinteiset on parempia. Mä suosin perinteisiä, nää on vähän tämmösiä, ei oikein mistään kotoisin, mutta tulihan nyt testattua tälläsiäkin. Joo, mä tuossa nautin kohta kahvia ja vedän noin aamariin ja tästä se ilta jatkuu näiden voimi, näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä.